Niin siinä vaan taisi sittenkin käydä, että Sokolova sai tukea tuomaripaneelista 7 tuomarilta. Nopean laskutoimituksen jälkeen näyttäisi siltä, että hän siirtyi kilpailun johtoon ohi Eeva-Maria Fitsen ja ohi Sanna-Maija Wikstenin. Kuinka pitkään tuo johto kestää, se on sitten toinen juttu, nimittäin nyt vuorossa Ukrainan Julia Lavrenchuk. Erittäin hyvä luistelija hänkin. Euroopan mestaruuskisojen 3. toissa vuodelta. Ja nyt näin onnistuneen yhdistymän vihdoinkin. Kolmoisluts, kaksoistulppi. Julian ennen kaikkea yli tällainen lyhyt ohjelmaluistelija. Se sopii hänelle hyvin ja hän kohtuullisen usein onnistuu siinä. Valitettavasti sitten taas helpossa elementissä joutuu luovuttamaan kaksoisaksel vähennyksillä. Myös hieman kahdelle jalalle alas tullen. Piruetti lähti siinä hieman vaeltamaan pois paikaltaan. Aika vauhdikas luistelija, mutta jotenkin sellainen tunne, että niin kuin hieman olisi kiire koko ajan. Niin, hänen vauhdin tuottamisensa perustuu tuohon perusluisteluun ja perussirklauksiin. Siellä on hyvin vähän askeleita ja tuota vaikeutta. Se on hyvin niin kuin yksinkertaista ja hän pystyy tuottamaan kovan vauhdin, mutta vaihtelevuutta puuttuu. Sen sijaan näimme nyt sitten onnistuneen hyvän kolmoisyhdistelmän, jonka toki Diana Pot jo ensimmäisenä luistellut kolmoistulppi meille esitti. Ja kun Diana Potin nimen mainitsit, niin jotenkin tuntuu siltä, että hän ehkä sittenkin kärsi aika paljon siitä, että luisteli koko porukan ensimmäisenä, niin kuin valitettavan usein käy. Ja tässä tuo kolmoisluts, aivan puhdas. Kaunis tulppi siihen perään ja liukuva kaari ulos hyppyyhdistelmästä. Sitten tuo epäonninen kaksoisaksel, jossa ei saavuteta ollenkaan tuota vaadittua kierrosmäärää. 2,5 kierrosta ilmassa tullaan eteenpäin alas. Sen sijaan taivutuspiruetti on oikeassa hyvässä asennossa ja pyörii keskiöidysti samalla kohtaa terää. EM3 toissa vuodelta, viime kausi myös tasaisen hyvä, ei loistava, mutta hyvä. Olympiakisoissa 11 ja Euroopan mestaruus sekä maailmanmestaruuskisoissa sijoitus 12. On saanut iän myötä, hän on nyt 20-vuotias, selvästi lisää olemukseensa sellaista naisellisuutta. Tyttömäinen pyöreys on luonnollisesti vuosien myötä hieman kadonnut. Samaa voisi nyt toivoa sitten esittämispuoleenkin lisää.